Morjesta. Pitäisi juoksulenkki mennä tekemään ja just äsken sato ja mietin, että mahtaakohan sataa uudestaan. Garminilla on tämmönen näppärä sovellus käytettävissä kuin Minitcast, tai se ei ole Garminin sovellus, vaan se on AccuWeatherin sovellus ja sen saa näihin Garminin kelloihin asennettua ja se näyttää, että just nyt ei sada mikä pitää paikkaansa, mutta myös, että sade alkaa 11 minuutin päästä ja se, että sataa taas jonkun aikaa ja toi vihreä palkki, mutta ei toisaalta kauhean kovin. Ja sitten on taas pieni pätkä, kun ei sada, ja mulla olisi 90 minuutin lenkki, eli todennäköisesti että vähän kastuu, niin joku kevyt vettä pitävä takki voisi olla fiksu. Tämä sovellus myös näyttää nämä värikoodit tälle sateen määrälle, niin toi vihreä on se kaikkein vähin sateen määrä, joten toisaalta voisi lähteä ilmankin takkia plus 17 keliä ja ehtii vähän matkaa juosta ja saada kehon lämpimäksi, niin pieni sade tuskin haittaa yhtään mitään. Jos tästä videosta olisi ollut hyötyä ja tykkäät tosta appista, niin annahan videolle peukku. Kiitos kun katsoit.